No lol, sitä jäi edellisestä nauhoituksesta yksinkertaisesti mikki laittamatta päälle. Mutta jos kokeillaan uudestaan ja mä oon tässä värkännyt semmoisen mielenkiintoisen projektin tuossa eilittäin, sain pienen kipinän ja päätin koodata Golangilla oman portsnifferin. Ja siitä tuli erittäin hauska projekti. Ja kuten näkee, niin se ei edes paljon vaadi koodia silleen kokonaismäärällisesti. Ja tän voi ihan siis väsätä itsekin. Niin kuin kuka vaan sillä. Ja siis tästä mä voin luvata, että tää on tosi mielenkiintoinen projekti. Oppii paljon esimerkiksi niin kuin net-modulista ja monesta muusta niin kuin tavasta käsitellä verkkoliikennettä Golangin avulla. Mutta mä sain oikeastaan, tää tuli inspiraationa eräältä tubettajalta tuolta, jolla oli silleen, että se oli tehnyt tämmöisen saman tyylisen, mutta tuolla Pythonilla. Ja en nyt muista hänen sitä kanavan nimeä, se oli vähän tämmönen iltasurffailuna katottu ja niin oli vaan shortsi siitä, niin piti katsoa sit koko video, mutta mennään itse asiaan, eli tässä on tämmönen tää toimivuus. Eli jos nyt katon täältä näin terminaalista, mä näytän tässä isommassa terminaalissa, enkä tuolla Visual Studion terminaalissa, ne vähän helpompi nähdä siellä toisessa päässä, mutta jos periaatteessa katsotaan, että no meillä on tää nyt tää portsniffer.co, niin se Golangissa juoksee ihan silleen, että se mikä on maini, niin juoksee näin, ja sitten laitetaan vielä helppi siihen näin. Tässä on meidän komennot, eli mikään ei toimi totta kai ilman tätä hostia. Meidän pitää määrittää siihen, että tämän, että mihin me targetataan tämä snooppaus ja esimerkiksi, no meillähän on nyt local hosti, mihin mä oon avannut tälleen, että meillä on Xumpin kautta 80 ja 443, eli perus tämmöset niin web-liikenteeseen HTTP-porttia ja tämmöstä, että ja toinen on HTTPS ilmeisimmin, mutta katsotaanpa sillä, että mä laitan, että go run. Osaa melkein kirjoittaa tänään. Jos me katsotaan localhostia, niin se näyttää IP:t, että mikä se on. Että tää pystyy ajamaan domainilla ja mun mielestä myös IP:llä. No, mut anyways, jos me laitetaan tähän näitä P ja vaikka 1. No, portti 1 ei ole auki. No, laitetaan 80. Se on auki. Laitetaan 403. Se on auki. Laitetaan 15. Se ei ole auki. No, katsotaanpa sitten, että me pystytään myöskin laittamaan tähän sarjaportteja. Se pitää vaan pilkulla erotella, mutta laitetaan 1, 25, 80, 61, 62, 200, 443. Niin, rip. Kaikki nämä portit, mitä me käskettiin se skannata, näkyy ihan oikein tässä. Eli meillä on edelleen nämä 80 ja 443 auki. Mutta seuraava, mikä oikeasti puotti mut melkein tuolilta, kun mä älysin tän homman, niin totta kai, kun meillä juoksee täällä taustalla myös kaiken maailman Discordeja ja meillä juoksee kaiken maailman DZ-serveriä ja mitä kaikkea MySQLää ja tän tämmöstä, mitä on aina tullut vähän niinku silleen, että sinne on tullut avaintoa portteja laitettua automaattisesti käynnistymään palvelut ja tän tämmöstä ja ei oo niinku mitään hajua, että onks niitä koskaan muistanut sulkea. Niin tää on port range hommia ja mä laitan tämmöiseksi ton limitin, että 99 999 ykkösestä 9999 vetää niinku kokonaiskanni läpi ja tattadadaa. Että näin. Täällä on muutama vähän ammollaan. Ja se jaksaa ja jaksaa. Se etsii ja etsii.
Et ei siinä, mä en onneksi niinku hostaa tällä mitään, tai mulla ei ole silleen niinku mitään palveluita tässä pyörimässä, että tää olisi niinku nytten Vune silleen isolla kuviolla, mutta noin niin, onhan tää nyt aika groteski silleen, että mä suosittelen, että jos sä meinaat joskus niinku koneella laittaa jotain silleen palvelua pystyy tai muuta, niin tsekkaa hei tää lista. Mä laitan nyt tonne mun GitHubiin. Niin tää on ihan vapaassa levityksessä, sieltä saa ottaa sourcet, jos tarvii exe, niin mut voi pyytää YMS, mut niin skannaa ihmeessä millä tahansa työkalulla nämä sun portit. Ja katso, että onko siellä ihan ne kaikki, mitkä on auki, niin tarpeellisia. Suurin osa näistä varmasti on. Mutta sitten esimerkiksi, jos sä meinaat laittaa itsellesi jotain palvelua joskus pystyyn, niin nää kannattaa oikeasti tukkia. Siellä ei kannata olla mitään muuta auki, kuin vaan pelkästään ne portit, mitä sä tarvit esimerkiksi liikenteessä. Sitä on paljon helpompi silloin monitoroida sitä liikennettä. Ja mä koitan katsoa, että pystyisinkö mä tässä näin niin lähiaikoina muita hienoja työkaluja väsäämään, mutta eipä tossa tältä kertaa. Palataan asiaan.